Hei kaikille! Tervetuloa meidän webinaariin, jonka aiheena on hevosen terveys ja tallien kannattavuus. Minä olen Anne Porevirta, Senior Business Development Specialist Heinättimeltä. Omasta taustastani sen verran, olen aloittanut ratsastuksen 7-vuotiaana, ammattilaisena toiminut jo 20 vuotta, opiskelun ohella aikanaan tehnyt tallia, ollut töissä muun muassa Keravan ratsastuskoululla opettajana, omistanut useita hevosia 10 vuosien ajan. Eli tunnen hyvin tämän tallinpidon ja hevosten hyvinvointiin liittyvät asiat sekä asiakkaan että sen palvelun tuottajan näkökulmasta. Tänään tosiaan tarkoitus on nyt puhua tästä sitten, että onko mahdollista sekä edistää hevosen terveyttä että samanaikaisesti tehdä tallinpidosta kustannustehokkaampaa. Käydään sitä kohta läpi. Ja aloitetaan semmoisista pienistä, mutta äärimmäisen oleellisista asioista liittyen hevosen hyvinvointiin. Ja eräs näistä oleellisista asioista on se, että keskikokoisen hevosen mahalaukku on vaan noin 10-15 litraa, eli 2-3 kiloa heinää. Ja mitä me tällä tiedolla tehdään, niin on se, että jotta se maha voi hyvin, niin sen mahan tulisi tyhjentyä välillä. Siinä pitäisi olla pieni hetki, että se maha on tyhjillään, kunnes tulisi taas se uusi pieni annos, 2-3 kilon annos sitä heinää. Ja nyt tietysti tämä ideaali aika ja ideaali tilanne olisi se tutkimusten mukaan, että se aikaväli olisi tosiaan 4 tuntia. No sitten mennään tähän, että kuinka moni tallinpitäjä, tallintyöntekijä pystyy haluamaan jostain 4 tunnin välein jakamassa heiniä. Ja varsinkin kun tämä pitäisi tapahtua myös öisin. No mistä sitten ratkaisu siihen, että miten tämä 4 tunnin ruokintaväli hoidetaan tai ruokinnat 4 tunnin välein. No, meillä on tietysti sitten erilaisia vaihtoehtoja, eli meillä on sisäkäyttöön tarkoitettuja, on annoskohtaisia automaatteja ja sitten ensisijaisesti ulkokäyttöön näitä aikarajoitteisia automaatteja. Annoskohtaisista automaateista niin ehdottomasti suosituin mallimme on tämmöinen karsinan kulmaan asennettava Indoor 600-malli ja ehdottomasti 4 hyllyllä. Varsinkin tämä 4 hyllyä niin mahdollistaa työajan säästöt ja hevosen tiheän heinäruokinnan myös yöllä. Indoor 700-malli on vuorostaan loistava valinta silloin, kun karsinan käytävän puoleisella sivulla on aukko, mistä tämän kaapin voi täyttää. Ja siksi tämä Indoor 700 sopii parhaiten useimmiten uusiin tai remontoitaviin talleihin. Tuossa on sama toimintamalli muuten kuin tuossa Indoor 600-mallissakin, ja nämä kummatkin laitteet valmistetaan joko kuumasinkitystä levystä tai harjatusta ruostumattomasta teräksestä. Vuorostaan tämä 3 heinäannoksen korridormalli on sellainen, mikä asennetaan karsinan tai pihaton ulkopuolelle, ja se täytetään aina käytävältä tai ulkoa. Ja tässä mallissa heinä vuorostaan liukuu sieltä luiskaa pitkin karsinan tai pihaton puolelle syötäväksi. Sitten tästä tietysti semmoinen huomio, että tämä malli vaatii sitten aukon karsinan tai pihaton seinän alaosaan, että sitten se heinä pääsee tippumaan sinne hevosen eteen. 4. annoskohtainen automaattimme on tämmöinen outdoor-malli, ja se on nimensä mukaisesti puhtaasti ulkokäyttöön suunniteltu. Se sijoitetaan aitauksen ulkopuolelle siihen aidan viereen, ja tämähän on tosiaan silleen kiva, että täyttö on turvallista, koska se tehdään täysin sieltä hevosista ulottamattomista, eli sieltä laitteen takaoven kautta aidan ulkopuolelta. Ja tässä samalla lailla kuin korridorissa, niin se heinä liukuu laitteesta sinne hevosen syötäväksi. Ensimmäisenä näistä meidän aikarajoitteista automaateista meillä on tässä paalivahti. Ja tämähän on loistava ratkaisu esimerkiksi suurempien hevosmäärien heinäruokintaan pihatoissa. Tähän menee semmoinen 400 kilon paali ja tähän voi sitten ajastaa jopa 12 ruokintakertaa vuorokaudessa. Paalivahti midi on taas sitten tosi näppärä ratkaisu, kun ruokintatarve on sitten muutamalle 1-4 hevoselle. Midissä oleva heinäsäiliö vetää noin 60 kiloa heinää ja se säiliö on jaettu 2, joten sen laitteen voi asentaa vaikka niin, että se on 2 tarhan välissä ja kumpaankin tarhaan voidaan syöttää sitten tarvittaessa vaikka eri heinää. Jos vaikka sitten halutaan vähän luovempia ratkaisuja, niin meiltä löytyy tämmöinen heinäseinä. Se on 3 metriä pitkä ja 2 metriä korkea, kuumasinkitystä teräksestä tehty kehikko, ja tämä voidaan ajastaa samalla tavoin kuin paalivahti.
Ja tämän seinän avulla voidaan rakentaa vaikka 3 tai 4 muotoisia ruokintapisteitä pihattoalueelle tai sitten jopa korvata pätkän rakennuksen seinää ja sitten saadaan sijoitettua heinät sinne säältä suojaan. Tosiaan tämä soveltuu tämä heinäseinä niin useampiin 3 metriä leveisiin aukkoihin. Ja tätä on saatavilla sitten sekä pystykalterilla tai kaarivilla lapatuilla. Käydään läpi muutamia esimerkkitalleja, joilla on käytössä näitä meidän heinätin automaatteja. Ensimmäisenä meillä on tässä tämä Vesunda Dressage Center. Heillä on käytössä tämä Indoor 704-malli ja se on heillä käytävältä täytettävä. Haastattelimme Vesunda Dressage Centerin tallimestaria Veronika Kiiskiä. Ja tässä ensimmäisellä sivulla on ihan kiteytetysti tämä, mitkä Veronika kokee, että heillä on heinättämissä saadut hyödyt. Eli ensisijaisesti oli nämä 4, mitä hän listasi. Työaikojen ja työtehtävien aikatauluttaminen oli vapaampaa. Työergonomia oli ehdottomasti parempaa ja työ oli paljon nopeampaa. Kustannussäästöjä heille tulee palkkakuluissa, kuivikekustannuksissa, heinässä ja lantalan tyhjennyksessä ainakin. Ja sitten se, mikä oli heille selkeä, että hevosten hyvinvointi parani. Käydään vähän läpi yksityiskohtaisemmin. Useasti tämä on se, mikä hevosten tai tallien pitäjiä kiinnostaa, että okei, mitä konkreettisesti tapahtui. Niin sitten me ruvettiin tenttää, että okei, kerro meille lisää siitä arjesta, että mitä siinä oikeasti tapahtui. Ja tämä työaikojen ja työtehtävien aikatauluttaminen, se vapautuminen, niin tässä oli esimerkki, että kun aamutalliin voikin tulla vasta kello 7, kun hevoset on jo syönyt heinät, niin silloin se pääsee viemään hevosia ulos tai jakaa väkkärit viemään ulos. Sama juttu iltatalliin liittyen, että iltavuoro voikin loppua paljon aikaisemmin, koska ei tarvitse jäädä odottaa, että kello on 9 tai 10, niin et voi jatkaa iltaheinät, vaan siellä tulee ne ilta- ja yöheinät heinäautomaatista eli heinättimestä. Ja kaikkinensa se työpäivän suunnittelu, hän koki, että se on heille paljon tehokkaampaa, koska se heinien jako ei aiheuta tätä, että mun täytyy tuijottaa kelloa ja sanoa, että oi ei, mun pitää olla tuolla siellä ja tuolla täällä, nyt mun ehtii tekemään toi, vaan sulla on paljon vapaampi mahdollisuus suunnitella ne kaikkinensa ne päivän työt. Tämä oli heille, tai tässä on niin kuin tähän heidän työaikoihin ja työtehtäviin liittyvät asiat, mitkä he koki todella niin kuin tärkeiksi, mitä apua he oli saanut tästä heinättimen käytöstä. No toinen asia, minkä Veronika sanoi, oli jo tosiaan tämä työergonomian paraneminen ja se työn nopeutuminen. Ja heillä konkreettisesti se näkyi siinä, että karsinoiden siivoaminen oli merkittävästi kevyempää ja nopeampaa, koska sitä heinää ei talloudu sinne jalkoihin niin paljon, koska ne hevoset saa vaan sen määrän, mitä ne ylipäätään sen mahalaukun koon ja muun puolen pystyy syömään. No sitten tietysti käytävien lakasuun käytettävä aika väheni, koska ei niitä heiniä jaetaan vaan kerran päivässä. Periaatteessa automaatti voi käyttää niinkin, että täyttää 2 kertaa päivässä, jos haluaa todella sen tihen heinänjaon, mutta viime kädessä niin riittää jopa, että sä käyt kerran vaan täyttää ne automaatit, joka tarkoittaa, että periaatteessa 1 lakasu heinien puoleen riittää päivässä. Ja sitten tämä, että ei heinien pussittamista. Luulen, että moni tallinpitäjä tästä kohtiikin jo pelkästään huokasisi helpotuksesta, kun pääsisi nyt heinien pussittamisesta eroon. No sitten nämä kustannussäästöt. Että heillä oli selkeästi pystytty myös todentamaan, että heillä tulee kustannussäästöjä palkkakuluissa, kuivikekustannuksissa, koska sitä kuiviketta ei lähde sen karsian siivoamisen mukana heinien matkassa niin paljon. Ja tietysti ihan itse heinässä. Eli heinää, kun ei talloudu jalkoihin, se on enemmän niin kuin kaikki se heinä, mitä jaetaan, menee hevosin sisään ja ne syö sen. Ja sitten kääntäen taas, kun siellä sitä turhaa heinää ei lähde, jalkoihin tallautunutta heinää ei lähde niin kuin talikon mukana sinne lantalaan, niin lantalan tyhjennyskertojakin tietysti pystytään harventamaan ja siinä saadaan niitä kustannussäästöjä myös. No sitten tämä 4. oli justi, että heinättimien ansiosta hevosten hyvinvointi parani. Eli he koki, että se tallirauha tuli selkeästi paremmaksi, koska hevoset saa kaikki samaan aikaan heinän ja ne saa riittävän useasti, ne ei ole nälkäisiä, ne ei kolistele siellä. Ja sitten heillä oli ihan tämmöinen konkreettinen esimerkki, että heille tuli tämmöinen hyvin aikaisemmin ähkyherkkä hevonen ja musta nyt, että olisiko se ollut 5 vuotta ollut heillä, niin se ei ollut kertaakaan ähkyoireillut. Eli hyvin selkeitä konkreettisia hyötyjä myös hevosten näkökulmasta. Ja tämä oli Veronikan kiteytys, että en ehkä pystyisi olemaan enää tallissa töissä, missä ei olisi heinättimiä, että hän lämpimästi suosittelee ja helpottaa työtä todella merkittävästi. Toisena esimerkkinä meillä on sitten Dragsvik Gård Stall.
ja Anne Timonen. Heillä on 16 hevosta, tallimestari ja 1 iltatyöntekijä. Ja Annelta esitettiin sitten ihan sama kysymys, että miten olette hyötynyt tai oletteko hyötyneet, ehkä enemmän niin päin. Ja Anne sitten listasi myös asiat, ja tässä oli niin kuin nämä 4, mitkä heillä nousi myös esille, että he pystyivät työaikoja järjestelemään uudelleen, tämä työn fyysinen rasittavuus keveni ja se työajan säästö, heidän hevosten hyvinvointi lisääntyi merkittävästi, ja sitten näiden kaikkien niin kuin summa summarum hän koki, että tallinomistajan arkikin parani näiden myötä. Samalla lailla sitten Annen kanssa käytiin läpi, että mitä nämä konkreettiset asiat oli. Ja tässä just, jos lähdetään purkaa samassa järjestyksessä kuin se äskeinen lista oli, niin tähän työaikojen uudelleenjärjestelyyn oli sama kuin tuolla Vesun Dressage-centerissä, että aamutalli pystytään aloittamaan myöhemmin. Että hevosto on jo syönyt heinät, kun tallityöntekijä tulee paikalle. Ja sitten, mikä oli mun mielestä aika hienoa, että näillä työaikajärjestelyillä niin 16 hevosen talli hoidetaan 7,5 tunnissa per päivä. Ja tämä liittyy just siihen, että kun ne tallityöt voidaan suunnitella vapaammin, niin silloin päästään tällaisiin järjestelyihin. Ja sitten nämä heidän kokemukset näistä työajan säästöstä ja siitä fyysisen rasituksen kevenemisestä, niin ne oli ihan samat kuin Vesunda Dressage-centerillä. Eli tämä karsinoiden puhdistamisen nopeutuminen, just sen takia, kun heinä ei talloudu. No heillä oli siis, tämä oli aika huikea, heillä oli siis lähes 100 päivittäisen heinäsäkin täyttäminen jää pois ja kantaminen. Että tämä oli niin kuin, että jos pääsee lähes 100 heinäsäkin täyttämisestä ja kantamisesta eroon, niin voin kuvitella, että se on jo iso etu. Ja sitten tietysti tallityöntekijän näkökulmasta niin se pölylle altistuminenhan vähenee, koska se, että niitä heiniä sinne säkkiä ja se heinä joka kerta pölyä, että se on myös ihan selkeä tämmöinen terveydellinen hyöty. Ja heillä sama juttu, että lattialakasukerrat väheni puolella. No sitten heillä, miten he näki tämän hevosten hyvinvoinnin paranemisen, niin oli just myös se, että hevosten stressitaso laski ihan jo sen takia, että kun kaikki hevoset saa samaan aikaan heinän, kukaan ei kolistele, ei potki seinille, ei viilaa kaltereita hampailla. Ja kaikkinensa, kun se tasainen rehu tai sitä rehua tulee tasaisesti, niin ne ei ole nälkäisiä, ne ei ole niinku odota, että ne on tavallaan, se on luontevaa, että se ruoka tulee ja siitä ei tule mitään draamaa. Ja heille sitten meni vielä niin, että näillä työaika- ja voimajärjestelyillä he sai tarhavuorot pidemmiksi. Ja tosiaan, niin kuin tosiaan aikaisemmin viittasin, niin Anne itse koki, että myös hänen tallin omistajan arki parani, koska hän näki, miten paljon paremmin hevoset voi. Heidän maine niin kuin asiakkaiden silmissä on se, että heillä on talli, jossa heinät jaetaan 5 kertaa. Yleisesti ottaen tallin siisteys oli helpompi ylläpitää, koska sitä heinää ei monta kertaa päivässä jaeta ja levitellä. Ja sitten kaikkinensa he pääsivät niin sanotusti tehokkaisiin työtunteihin, eli niitä työtunteja käytettiin siellä, missä niitä ihan aidosti tarvitaan. Että tässä niin oli silleen kiva kuulla, että heillä oikeasti oli niin kaikista näkökulmista katsottuna, niin he oli todella saaneet niin ison hyödyn. Ja ihan asiakkaankin näkökulmasta tämä oli mun mielestä niin huikean hieno, mitä Anne totesi, että heinättimen ansiosta niin heidän 16 hevosen tallia voidaan pyörittää järkevällä kustannustasolla ja tallivuokralla. Että tämä on mun mielestä aika ihanne tila, varsinkin Suomessa, missä kaikki tuppaa olemaan vähän kallista. Kolmantena esimerkkinä meillä on vähän erilainen talli. Meillä on tämmöinen Nukarin ratsutila Salla Mannerjoki, joka on aktiivipihatto. Heillä on käytössä 2 paalivahtia ja 16 heinäseinää. Ja suurimmat muutokset Salla sanoi, että paalivahdin käyttöönoton jälkeen oli tämä, että työvaiheita jäi pois, just tämä edellisessäkin kerrottu heinien säkittäminen. Aikaa säästyy valtavan paljon enemmän, kuin ei tarvitse monta kertaa päivässä käymässä viemässä niitä heiniä sinne. Ja sitten heillä oli ehdottomasti se, että se työntekijän fyysinen rasitus keveni ja terveydentila parani. Ja tässä oli lähellä jo, että pystyykö jatkaa tallinpitoa, koska se oli fyysisesti niin kuluttavaa. Ja heillä myös oli selkeä huomio, että heinähävikki pieneni. Ja Salla on tosiaan sitä mieltä, että tämä on ihan ehdoton myös tämmöisissä pihatto-olosuhteissa. Kurkataan vähän näiden meidän automaattien ominaisuuksia. Eli tässä videolla nähdään indoor-mallien täyttö on helppoa, ajastaminen on helppoa, käyttö on helppoa.
Luukut vaan aukeaa ajastettuun aikaan ja hevoselle tulee ruoka siihen nenä eteen karsinan pohjalle. Ulkomalleissa sama juttu. Täyttö on helppoa, käyttö eli ajastaminen on helppoa ja jälleen kerran hevoset saa syödä sen ajan ja niin useasti kuin mitä ihminen haluaa sinne ajastimeen laittaa. Eli summataan vähän, että miten nyt sitten heinäautomaateilla voitaisiin edistää hevosen hyvinvointia. Tiedettiin nyt se mahalakun koko, se ruokintaväli, 4 tuntia. Niin tässä on se hyvä puoli, että heinäruokinnan ruokarytmi pystytään kelloa katsomatta ja ilman ihmisen läsnäoloa tehdä sille hevoselle sopivaksi ja myös öisin. Tai olisi hyvä muistaa, se yö on yhtä tärkeä hevoselle kuin se päivä. No sitten kaikkinensa lihavuusasteen hallinta on todettu, että laihat yksilöt, jos ne on huonoja syömään heinää, niin ihan kokemuksen mukaan syö paremmin, kun se heinä tulee vähän niin kuin tuoreena ja uudelleen, se pieni annos. Ja tietysti kun heinää pystytään säännöstelemään, mutta kuitenkin niin, että se hevonen saa riittävän usein sitä, niin taas sitten ne vähän pullukat saadaan sitten laihtumaan ilman vatsahaavaa ja muita negatiivisia lieveilmiöitä sitten siellä. No kaikissa näissä on sitten tämä luonnollinen syömisasento plussaa, eli ei tarvitse olla niskat kenossa heinäverkosta repimässä hampaat ja niskat huonoa kuntoon, vaan se heinä tulee sinne maatasoon, mistä hevonen normaalisti muutenkin syö. Sitten kaikkinensa tämä voisiko sanoa mielentilaan vaikuttava se ruokintajan stressittömyys, että sitä ruokaa tulee riittävän useasti, hevonen niin on nälkäinen ja kaikki saa samaan aikaan, niin on näiden asiakaspalautteen perusteella, niin tämä on ihan kokemuspohjasta nämä huomiot. Käydään nyt sitten läpi myös se tallinpitäjän hyödyt. Eli mitä meidän asiakkaat itse kertoo? Tallin toimintatapoja päivittämällä he koki, että työtehtäviä voidaan järkiperäistää ja työaikoja lyhentää. Ja tämähän koskee myös omaa tallia. Että jos sulla on oma talli, niin sinun ei tarvitse mennä sinne aamulla aikaisin ruokkiin. Sä voit mennä ehkä suihkussa, syö aamupalan, käydä sitten heittää hevoset ulos, koska ne on syönyt jo heinät. Sama juttu päivällä ei tarvitse miettiä, että kukakohan kävisi jakamassa heinät, tai onko jättää niin paljon heinää, että ne talloo puolet sinne mutaan tai minne ikinäkään. Ja iltaisin pääsee aikaisemmin nukkumaan. Ei tarvitse käydä kello 10, 11 tai 12 jakamalla yöheiniä, ettei tarvitse miettiä, että saako nämä tästä vatsahaavan, kun näillä on 12 tunnin tauko yöllä tuosta syömisestä. No sitten, me todettiin jo kaikista näistä edellä mainituista esimerkkeistä, että jokainen koki saavansa kustannussäästöjä. Sai kustannussäästöjä heinästä, kuivikkeista, palkkakustannuksista, lantalan tyhjennyksistä. Joku jopa mainitsi ohimennen, että jopa luutia menee vähemmän. Sekin on säästöä. Että sitäkään ei sinällään kannata vähätellä. Ja sitten myös tämä hyvin tärkeä asia, tämä fyysisen rasituksen keveneminen ja se, että aikaa säästyy niiltä vähäpätöisimmiltä töiltä, eli lattioiden lakasuilta, karsinoiden puhistaminen on paljon nopeampaa, ne heinäsäkin täytöt voidaan jättää hamaan menneisyyteen ja niin päin pois. Ja kaikista näistä edellä mainituista oikeastaan johtuen, niin voidaan sanoa, että nämä meidän asiakas oikeastaan tallit, jotka tässä edellä kertoo, ja on monta muutakin tallia, niin kertonut, että heidän todellakin toiminnasta on tullut kustannustehokkaampaa. Maailmalla on tarjontaa jo jonkun verran näistä heinäautomaateista, niin tehdään pieni katsaus, että miksi heinättimet on erityisen hyviä. Ja eräs meidän etu on se, että nämä kaikkien automaattien ajastus hoituu yhdestä ohjauskeskuksesta. Eli siellä kosketusnäytöllä valitaan kellonajat vaikka, että monelta haluat, että ne hyllyt tippuu tai kuinka kauan, tai monelta seinä nousee ja seinä laskee, eli minkä aikaa hevonen saa syödä. Sitten nämä on Suomessa kehitetty ja Suomessa tehty, eli ja testattu. Tiedetään, että toimii tuulessa tuiskussa ja sateessa myös ulkona. Ja näissä on kaikissa akkuvarmistus sähkökatkojen varalle. Eli ainakin yön yli, jos sulla on isompikin talli, niin yön yli akkuvarmistuksella pärjää ja sitten jokuhan viimeistään sitten aamusta talliin hilipasee. Tämä on yksi hyvin merkittävä tekijä, mihin kannattaa kiinnittää oikeasti huomio, että hevoset ei pysty avaamaan hyllyjä potkimalla. Eli on laitteita, isoin osa muista tarjoajista niin, että ne hevoset oppii avaamaan ne hyllyt potkaisemalla. Ja meillä on esimerkiksi yksi semmoinen keissi, että me ollaan käyty vaihtamassa kohtuullisen uudetkin
toisen toimittajan laitteet meidän laitteisiin, koska hevoset siellä oppi ne vanhat laitteet tai edelliset laitteet avaamaan potkimalla ja sitten he päätyivät vaihtamaan, tekemään uudelleen investoinnin ja laittamaan sitten heinättimet ja nyt ei ole sitä ongelmaa enää ollut. No sitten ihan hinnoitteluun liittyen, niin nämä yllyjen hidastimet ja kaappien suojapuomit kuuluu meillä aina hintaan. Ja sitten se, että kun emme ole IKEA, niin meillä on nämä kaikki kaapit ja paalivahdit on aina asennusvalmiina, eli ne on valmiiksi koottuina. Ja sitten se, mikä on mukavaa, että kun näissä on 24 voltin käyttöjännite, niin näissä ei tarvita sähkömiestä asettamiseen. Ja nyt tulee sitten se päivän, voisi sanoa kohokohta, koska se seuraava lause, minkä mä näytän teille, niin mä uskaltaisin väittää, että aika monesta se voi kuulostaa vähän hullulta. Me ollaan laskettu, ja meidän asiakkaat, siis useampikin meidän asiakas on laskenut, että heinättimien hankinta on investointi, joka on järjetöntä olla tekemättä. Aika kova väite. Käydään pieni esimerkki läpi. Meillä on tässä esimerkkilaskelma Indoor 600 malli 20 hevosen tallille, jossa on palkattuna vähintään 1 työntekijä. Sitten on hyvä muistaa, että nämä laitteethan on mahdollista ostaa leasing-sopimuksella, joka tarkoittaa, että tähän investointiin ei sitoudu ollenkaan oikeastaan pääomaa. Ja sitten tämän leasing-kauden loputtua nämä laitteet on kuitenkin tallin omaisuutta. No sitten lähdetään tekemään tätä kustannuslaskentaa. Jos heinättimien käyttöönoton jälkeen pikkasen uudelleen järjestellään työaikoja, esimerkinomaisesti tallityöntekijä tulee tuntia myöhemmin aamulla ja lähtee tuntia aikaisemmin illalla. Nämä pitäisi olla helposti toteutettavissa. Jos se saa keskimäärin 12 € tuntipalkkaa sivukuluineen, niin kun otetaan pois ne ylimääräiset tunnit, 1 tunti aamusta, 1 tunti illasta, niin ne säästöt on 1 200 € kuukaudessa yhdeltä työntekijältä. Hyvin yksinkertaisella toimintatapamuutoksella. Tuntia myöhemmin aamulla, tuntia aikaisemmin illalla. Ja uskaltaisin väittää, että monessa paikkaa, varsinkin se iltatallikin voi olla, että se voi tulla lähteä vieläkin aikaisemmin tallista kuin tuntia aikaisemmin. No, sitten mennään siihen kulupuoleen. Jos meidän kautta pystyy saamaan esimerkiksi leasing-sopimuksen ja lasketaan sen maksuajaksi 36 kuukautta, mikä on itse asiassa aika lyhyt aika vielä maksaa tämmöinen takaisin, niin se kuukausimaksu on 650 € kuussa. Eli säästäisi työntekijäkulusta 1200 ja maksaisi leasing-sopimusta 650. Tämähän tarkoittaa silloin sitä, että investoimalla näihin heinäautomaatteihin ja järkiperäistämällä niitä tallin toimintamalleja, niin säästöt palkkakuluissa on selkeästi suuremmat kuin se leasingmaksun kuukausirahoitus. Tämä kuulostaa niin hullua, että mä toistan vielä kerran. Eli investoimalla niihin heinäautomaatteihin ja järkiperäistämällä vähän tallin toimintamalleja, niin säästöt palkkakuluissa on selkeästi suuremmat kuin leasingmaksun kuukausirahoitus. Tässä kohtaa täytyy sanoa, että oikeastaan tämän helpommaksi niin kuin investointipäätöstä ei oikeastaan enää voisi tehdä. Että edelleenkin joudun vetoamaan tämän slaidin otsikkoon, että tämähän on investointi, mikä on järjetöntä olla tekemättä. Ja varsinkin, kun sitten myös se yksi iso hyötyjä on se hevonen. Otetaan mielellään vastaan kysymyksiä, kommenttia ja autetaan suunnittelemaan teille sopiva ratkaisu. Jos yhtään tuntuu, että tekisi mieli harkita, niin ilman muuta puhelua, sähköpostia, WhatsAppia, kaikki käy, niin katsotaan, että löytyisikö teille sopiva ratkaisu. Kiitos kaikille ja toivottavasti teillä oli antoisa hetki kanssamme.